rentoihin hetkiin. Chill out viini. Bassoradio. Kello on kolme yli kolme ja teet Basso iltapäivää ja studiossa Renas ja vihdoin, vihdointa viimeinkin on myös vieraamme saapunut sitten studioon. Eli tämän vuoden ehkä Eikö tämä eka, ihan ehkä, ehkä eka ää, Miss K-Finland? Leena Luuri on myös siis studiossa meidän vieraana tänään. Moikka. Moi moi. Mitäs kuuluu? Hyvää, vaikka tänään on mun loman viimeinen päivä, mutta hyvää. Hyvää, hyvää, hyvää fiilistä. <laughs> mutta joo, Malekolle osuuteen olet saapunut ja mun on aika myös avata siis päivän pullo ja vähän maistellaan nyt sit viinejä. Ja onneksi nyt mulla on nyt tällainen, missä on niinku suht helppo, pitäisi vaan kääntämällä pystyä avaamaan. Jes, mä sain tän auki ja myös tällainen muovinen pullo, että ei varmasti ne rikki pöydälle. Mutta Leena, miltä tuntuu? Sut valittiin siis kuukausi sitten Miss Gay Finlandiksi. Miltä se tuntuu? No siis totta kai ensin oli sellainen, että mitä ihmettä tässä tapahtuu, että minäkö, mitä, apua. Ja sitten sen jälkeen oli sellainen pieni mediaryöpytys, että juoksin paikasta toiseen pari päivää aamusta iltaan. Mm. Sen jälkeen on oikeastaan vasta päässyt katsoa ja miettiä sitä, että hei, mitä nyt tässä on tapahtunut. Et, mutta et, fiilis on ollut koko ajan tosi hyvä. Tosi hyvä. Mutta ei tuossa noin ole hyvä lasi sulle. Ja vähän kilistellään, eikö vaan? Hyvää perjantaita. Hyvää perjantaita. <laughs> Mutta siis Miss Gay Finland ja vuodesta 2010 on miss äh, Mr. Gay Finland valittu ja nyt tuli ekaa kertaa siis Miss Gay Finland. Mikä näiden ideana on tai minkä takia esimerkiksi sä halusit lähteä tuota, tähän skabaan? Äh, no mulla oli se, että mua viehätti tosi paljon se, että sinne haettiin erilaisia naisia, erilaisia seksuaalivähemmistöön kuuluvia naisia. Ei tarvinnut olla mitään, mm. vaan sai olla just se kuka on. Tavallaan se, että se monimuotoisuus oli niin kiinnostava asia siinä, niin sitten mä pistin hakemuksen extemporeen menemään ja mm. kappas. kappas. Oh, niin. kappas. Ää, paljon siellä oli niinku, sitten, sitten siinä loppuvaiheessa? Niin, Meitä oli Skabai. kymmenen. kymmenen. Joo. Yhtenä palkintona tässä skabasta oli se, että sai itse lahjoittaa johonkin tiettyyn kohteeseen. Joku, oliko se 300 euroa? Joo, 300 euroa. Joo. Mihin sä sen sijoitit? Kymmenlaakson setalle. Ja, koska mikä minkä takia? No asustelen tämän hetken ä, Kotkassa ja, ja totta kai paikallinen pieni jäsenjärjestö, setan jäsenjärjestö, niin kaipaa tukea. Ja se, että ne pienet kaupungit. Mm. Itse Helsingissä asuneena tiedän, että täällä on helpompi olla ja hengittää ja elää ja olla se kuka on. Mutta sitten pienissä kaupungissa, missä kaikki tuntee toisensa, niin on ehkä... Aika paljon vaikeampi tulla esimerkiksi kaapistulos ensinnäkin itselleen, mutta myös sit läheisille ja sit ihan tyylin koko kaupungille. Mites noi tasa-arvoasiat? Koetko sä, että homoilla ja lesboilla on yhtään asiat parantunut muuten niin yleisesti? Kun puhutaan esim. avioliittolait ja muut, mitä nyt vieläkin edelleen käsitellään paljon. Mit, mitä sun fiiliksi niistä asioista? No tietenkin ollaan menty eteenpäin, mm -hmm. mutta edelleen. Edelleen saisi mennä eteenpäin. Ilmapiiri on mun mielestä vapautuneempi mm. kuin joskus aikaisemmin. Se, että jos kävelet Helsingissä käsikärästytönkaan, niin ei kukaan kato. Mutta aikoinaan se olisi voinut olla jotain niin huomiota herättävämpää. Mm. Totta kai pikkukaupungit voi olla vähän erilaisia, ellei siellä ole totuttu, että on olemassa myös samaa sukupuolta olevia pareja. Mutta et eteenpäin ollaan menty, mutta saataisiin kyllä mennä vielä enemmän. Justiinsa. Mitä äsken tuossa puhuttiin, että, että sulle monesti saattaa ihmiset tulla varsinkin vähän huppelipäissään kyselemään, että mä oon aina miettinyt. Mitä sä koet, kun ihmiset tulee uteliaana kysymään erilaisia kysymyksiä? sä jotenkin, onko se sun ihan ok, että sulta, koska ei välttämättä nyt heteroa ihmiseltä nyt niin tulla kuitenkaan että joku, että mä oon aina miettinyt, että tykkäätkö tehdä näin ja oletko sä näin ja tälleen mm. näin. Niin koet sä jotenkin sen taakaksi, että sä joudut sitten niitä selittelemään? En. Mun on hyvä, että ihmisen, ihminen kysyy. Koska silloin, kun on epätietoisuutta, on myös pelkoa ja on myös sitä sellaista vierailtuneisuuden tunnetta, että hei, toi ei ole kuin minä. Mutta sitten, jos asioista puhutaan, kommunikaatio pelaa ja sä saat tietää niistä asioista, mitä sä haluat oikeasti tietää, niin silloin sä ehkä hyväksyt sen ihmisen enemmän. Vaikka sä et välttämättä halua elää samanlaista elämää kuin tämä toinen, mutta mm. silloin se on helpompi se ihminen nähdä ihmisenä. Mm. No mun on kyllä pakko nyt yksi oma ennakkoluuloni tässä sitten käsitellä. Monesti äh, tyttökavereiden kesken, kun joku poikajuttu menee puihin, niin sitä saattaa aina joku todeta, että vitsi kun olisinkin, olisinkin lesbo ja tykkäisinpä naisista, niin olisi varmaan niin paljon helpompaa löytää kumppani. Niin <tosio> Mitä mieltä sä oot tällaisesta toteamuksesta? <tosio> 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 tota, no mä kysyn sulta, että haluaisit seurustella itsesi kanssa? Kestäisit sitä? <tosio> Totta kai, en, en, en todennäköisesti. <laughs> niin, eli niin kuin periaatteessa monista itsesi kahdella, niin sä tiedät, millaista se voi olla. Okei, totta kai ihmisiä on ihan siis tosi paljon erilaisia. On erilaisia miehiä, erilaisia naisia, mm. erilaisia ihmisiä siltä väliltä, miehiden ja naisten väliltä. Ei voi sanoa, että et, niin et et on naisenkaan helpompaa. Mutta mä luulen, että se on vaan sitä, että sä tiedät, kuka sä oot, ja sit sä löydät sellaisen ihmisen, joka... Tavallaan mm. kuulee sua ja näkee sut sellaisena kuin sä oot ja antaa sun kasvaa myös siitä eteenpäin. Niin mm. sit sä oot löytänyt sen kultakin paljon, ei sillä ole mitään väliä, että onko se mies vain aina. Hei viimeisenä kysymyksenä pitäisi kysyä, että mikä olisi sellainen etappi, mitä sä kokisit, että olisi nyt tärkeetä Suomessa niin ku, tai tehdä tai kohdata? Tai mi, mihin suuntaan meidän pitäisi mennä? Mikä olisi seuraava askel, mitä meidän pitäisi tehdä, jotta niin seksuaalivähemmistö olisi vähän helpompi olla? Mikä se on semmoinen pointti? Mitään se, Avioliittolaki. <laughs> <laughs> Avioliittolaki. Joo. Noniin. Koska siinä eletään vielä jotenkin, niin kun siinä eriytetään ihmiset toisistaan. Kun sellainen ihmisarvo mm. on kaikilla sama, niin minkä takia sitten toisilla on oikeudet toi, toiseen ja toisilla vähän vähempään. niin mm. tähän pitää sitten. No mutta hei, hirveästi onnea Leena sulle tähän sun uuden tittelin saantiin ja siitä, että mitä se seuraamuksista tulee. Toivottavasti pääset paljon puhumaan ainakin inspira inspiroivalta tyypiltä vaikutat, joten paljon onnea siihen. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Bassoradi.